Orkkireiden lajimäärä on 30 000 ja uusia lajeja löytyy jatkuvasti, mutta orkkireihin kohdistuvat uhat sen kuvaan lisääntyvät. Ja arvioidaan, että ilmastonmuutos tulee olemaan ratkaisevassa merkityksessä jo olemassa olevien uhkatekijöiden lisäksi. Ja näitä uhkatekijöitä muun muassa ovat ihan tyypilliset metsien hakkuut, etenkin Andien pilvimetsissä, samaten Keski-Amerikan pilvimetsissä, mutta yhtä lailla muualla maailmassa, missä on pilvimetsiä. Kädessäni on Myanmarissa ja Yunnanin maakunnassa Etelä-Kiinassa kasvava Venuksen kenkälaji Paphiopedilum wardii. Ja tällä hetkellä laji on kriittisesti uhanalainen. Ja nyt arvellaan, että salametsästäjät vähentävät 1000 yksilön populaation entisestään minimiin, jolloin orkidean kohdistuvat uhkatekijät kasvavat äärimmilleen. Ja sitten pilvimetsien otto maanviljelykäyttöön, se on yksi uhkatekijä. Ja Kaakkois-Aasiassa orkideoiden kerääminen lääkekäyttöön, mikä on valtaisaa bisnestä. Ja sitten myös vuoroviljely Kaakkois-Aasiassa. Eli hakataan metsäalueet ja ne otetaan viljelykäyttöön, hylätään ja otetaan ehkä 20 vuoden päästä uudelleen käyttöön, jolloin orkideoilla ei ole mitään mahdollisuutta palautua takaisin näille alueille. Mulla on kädessä madagaskarilainen Ancrecum longinkalkaro-orkidea, joka oli muutamia vuosia sitten vaarassa hävitä kokonaan. Jäljellä oli muutamia yksilöitä. Tänä päivänä kansainväliset suojelutoimet ovat taanneet sen, että tämän orkidean tulevaisuus näyttää hieman paremmalta.